oli kerran kauan sitten. Aivan tuntematon maa, siellä asui mehiläinen, josta paljon kerrotaan. Ja tämän mehiläisen nimi oli Maija, sievä pieni mehiläinen Maija. Maija lentää maailmaan, ihmeitä sen katsomaan. On täällä tänään meidän ystävämme Maija, pieni reipas mehiläinen Maija. Maija kaikki rakastavat, Maija, Maija. Kerro meille tarinas. Minulla on ihan oma taikapuu täynnä erilaisia kukkia. Iki omani. Ville! Ville! Makeata nektaria huumaavaa. Ville se vain nukkuu. Herää jo! Miten tänne nyt myrsky tuli? Ai sinä se olet. Miksi sinun piti herättää minut kesken ihanaa unta? Huomenta, Ville. Herää, nyt lähdetään retkelle, kun on niin kaunis ilma. Pyh, retkistä. Tällaista unta minä en näe enää ikinä. Join juuri elämäni parasta mettä atsaleoista ja krysanteemista ja kirsikan kukista ja kaikki ne kasvoivat samassa varressa. Pökerryttävää. Odota, Maija. Katso, eikö näytäkin hyvältä? Ja mikä tuoksu. On namia. Väärä hälytys. Kuka kumma täällä koputtaa? Kiitoksia, kirmaneiti. Sitten hän sanoi... No, hetkinen. Oletko varma? Näitkö, Maija? Muurahaiset koputtelevat kirvoja takamuuksia. Hullu kurista. Miksi ne tekevät niin? Minäpä kysyn. Anteeksi, että minä häiritsen, mutta mitä te oikein keräätte kirvoista? On esikastetta. Se on ensiluokkaista. Tuo on. Vieläkö minun pitää työntää äkkiä nyt? Oh, ihan makeispastillin näköinen hassua. Anteeksi. Jos se on niin hyvä kuin muurahaiset väittävät, minä tulen hakemaan lisää.
Oh! On se herkullista. Sinähän sinä olet, Maija. Kerro minullekin, mitä sinä puuhaat. Kirva antoi minulle mesikastetta ja se oli hurjan hyvää. Ihanko totta? Katso, miten kauhean paljon kirvoja. Saako vaivata hetkisen? Ups. Koeta nyt pinnistää vähän enemmän. Ei tällaista pikkutilkkaa kannata edes viedä kotiin. Vähän kovemmin vielä. Olen nyt niin kiltti ja pinnistä tosissasi. Anna tulla vain. Se heru enempää. Minut on lypsetty tänään jo kahdesti. Olko sitten. Pikkiriikkine. Hei, Ville. Mitäs sinä siellä teet? En sitten yhtään mitään, herra Eversti. Miten niin, et mitään? Meidän kirvojemme laitumille on kaikilta pääsy kielletty. Meidän mesikastetta ei varasteta. Anteeksi, me emme tienneet sitä. Anteeksi. En minä paljon ottanut ja Ville sai vain pikkuriikkisen tipan. Ei läheskään tarpeeksi. Herra Eversti. Niin, mitä Maija? Kuuluvatko kaikki noissa kasveissa olevat kirvat todella teille, muurahaisille? No, kuulua ei ole ihan oikea sana. Me suojelemme niitä niiden vihollisilta ja ne antavat meille palkaksi mesikastetta. Eräänlainen yhteistyö- ja avunantosopimus. Tee minulle palvelus, niin minä teen sinulle saman. Ymmärrätkö? Ymmärrämme me. Hienoa. Hienoa, hienoa. Tänään tätä saatiin paljon. Sormiko siihen vai kastetaan? Anteeksi vain. En minä siinä sormeani uita. Minä maistelen. Se on Everstin velvollisuus. Herra Eversti, vaara! Muurahaiskorento näkyvissä! Kuulinko oikein? Sanoitko muurahaiskorento? Ai teiltä nyt hiukan liikenee minullekin. Tipa, painu tiesi! Tiesi, älä painua, katso! Vatsan on kipeä nälästä! Hyvä on, miehet! Tämän enempää mesikastetta emme tällä kertaa tarvitse. Esikunnan kuljetusjoukot tulevat näillä hetkellä noutamaan sen. Mutta me emme voi kaikki toimetona odotella niitä. Huomio! Kakkonen ja nelonen ulos rivistä! Kakkonen ja nelonen jäivät rivistä! Te kaksi jäätte tänne ja huolehdit, että kuljetusjoukot saavat mesikasteen. Onko selvä? Kyllä, herra Eversti. Me odotamme täällä ja luovutamme mesikasteen kuljetusjoukoille. Te muut seuraatte minua. Me ehdimme vielä kerätä yhden sambiollisen tänä aamuna. Matkaan! Marssi! Kyllä, herra Eversti. Vasen kaksi, kolme. Minulla on hirmuinen nälkä. Mehän emme ehtineet syödä aamiaista loppuun. Jatketaan nyt. Sotamies Ville, palatkaa heti kukakedolle ja ryhtykää nauttimaan nektaria. Tapahtuu, neiti Eversti. Lennän suorita tietä kedolle ja ryhdyn nauttimaan nektaria. Vase kaksi, kolme. Meitä onnesti Eversti, ne jättivät vain kaksi vartioa. Vain ojata, katsokaa tuonne. Te tiedätte komennuksenne. Meidän on kerättävä niin paljon kirvoja kuin kerkeämme ja kuljetettava ne omiin kasveihin. Kyllä, herra Eversti. Me kerämme niin paljon kirvoja kuin kerkeämme ja kuljetamme ne omiin kasveihimme. Tänä aamuna se oli 27 astetta. Oikein! Tehtävämme on vartioida näitä mesikastesammioita ja luovuttaa ne kuljetusjoukolle vietäväksi muurahaispesään. Hyvä, kiitos. Te kuulitte, miehet. Valmistautukaa kuljetukseen.
Vasen kaksi kolme. Olisit epäonnistuneet, olisivat heti huomanneet petoksen. Heillä on aivan eri tunnussana kuin meillä. Vasen kaksi kolme. Asiaan! Emme me mesikaste samioita havittelekaan, vaan heidän kirvoja, vai mitä miehet? Hyökkäykseen! Keitä nuo ovat? Niitä ei saa päästä luotseen. Tunnussana! Kilpikone emo kuljettaa! Kenen puolella me olemme? Ai sinä olet peikäläisiä! Kilpikone emo kuljettaa poikastaan! Tänä aamuna muurahaispesässä oli 27 astetta. Tänä aamuna se oli 27 astetta. Pidättekää vanginkaan nämä kaksi! Oh, taivas varjele! Oho, oi joko! Oi ei! Miehet alas puustaa! Vasen kaksi kolme. Tehtävä suoritettu, patsa on täynnä. Sama täällä, neiti Eversti. Mitä täällä on hätänä? Miten ihmeessä heille noin on käynyt? Vihollismuurahaiset yllättivät meidät ja varastivat kaikki kirvamme. Sehän on kamalaa. Miten ne teidän kirvoillanne tekevät? Ne tietenkin vievät kirvat oman muurahaispesänsä viereisiin kasveihin ja lypsävät ne joka päivä. Niin tietenkin. Täyskäännös! Seuraamme vääriä jälkiä! Valmistautukaa taistelemaan! Yhdestäkään kirvasta ei saa luopua, onko selvä? Me saimme sanaa! Älä sotke tunnussanamatta, emme enää tunnista toisiamme. Odota, sano tunnussana. Eilen se oli 16 astetta. Väärin, tänä aamulla se oli 27 astetta. Herra Eversti, vihollinen, hän sanoi 60 astetta. Senkin tomppeli, en minä ole sinun Everstisi. Sinun Everstisi on tuolla. Isä! Miten me saamme meidät lopettamaan? Älä sekaannu tähän, vaikkei mikään mehiläisten sanaparsi kielläkään auttamasta. Hei, muurahaiset! Olette lakkaat taistelemassa, te tapaatte toisenne! Lopettakaa, älkää tapelko enää, lopettakaa! Oi. Meidän ei olisi pitänyt sekaantua. Siitä saat!
Ai. Tärkeä sanoma. Kuljetusjoukot ovat suorittaneet tehtävänsä. Milloin seuraava lähetys saapuu? Me olemme kiinni taistelutoiminnassa. Sanoin, että ilmoitan heti kun voin. Kyllä, herra Eversti. Toistan, olemme kiinni taistelutoimissa. Ilmoitan heti kun voin. Vasen 2-3. Vasen 2-3. Vasen 2-3. Tiedustelu esikunnasta, herra Eversti. Siellä halutaan tietää, miten operaatio Kirva edistyy. Se on täydessä vauhdissa. Olemme kaapanneet jo parikymmentä kirvaa. Toistan. Operaatio täydessä vauhdissa. Parikymmentä kirvaa kaapattu. Loppu. Näyttää pahalta, Ville, vai mitä? Niin näyttää. Ne tuhoavat toisensa. Ville, hei, minä keksin. Viedään kirvat pois täältä. No mitä hyötyä siitä on? Kirvoistahan muurahaiset tappelevat. Ellei niitä ole, niin ei ole enää mistä tapella. Ei niin, se on hyvä keksintö. Kuin omien aivojeni tuotetta. Selvä on, nyt voimme aloittaa. Hyvä on, valmiina. Miten kauhea pitkä tunne. No niin, herrat ja rouvat sisään nyt ja sukkelaan. Tänne voi Kirvat ovat kadonneet! Miehet! Kirvat ovat kadonneet! Aloilla ne miehet! Kirvat ovat kadonneet! Minne? Milloin? Minne ne ovat voineet mennä? Te olette itse piilottaneet ne! Itse olette piilottaneet! Antakaa ne takaisin! Voitte julkeattikin sanoa noin! Ne aloittivat uudestaan. Mitä meteliä nuo kirvat pitävät? Voi lapsesi, niin syntyivät hetki sitten, eivätkö olekin suloisia? Ne kasvavat ihan silmissä. Joko antaudutte? Viesti toimitettu perille, herra Eversti. Toimita uusi viesti esikuntaa. Me tarvitsemme kiireesti vahvistusta. Selvä, herra Eversti, toistan. Tarvitsemme kiireesti vahvistusta. Vasemmäkiä. Herra Eversti, esikunta haluaa tietää, milloin kirvat saapuvat. Olit juuri oikealla hetkellä ja perille sana, että me tarvitsemme vahvistusta. Selvä, herra Eversti, toistan, tarvitsemme vahvistusta. Yrittäkää olla vähän aikaa hiljaa, jos te kiljutte, noin murhaiset löytävät teidät. No mutta mitä sitten tapahtuu? Mitä meille tapahtuu? Milloin me päästään pois täältä? Olkaa nyt kärsivällisiä, älkää häliskö noin kovaa. Niin, mutta mitä sitten tapahtuu? Mikä takia ne tappelee siellä? Lapset, tulkaa takaisin. Seis, pysykää täällä. Tänne nyt ja heti. Ei sinne voi mennä. Te olette tuhmia. Pahat muurahaiset sieppaavat teidät. Minne ne kaikki katosivat? Joko te lopetitte taistelun? Emme vielä. Me pidämme vain taukoa. Nyt minä en ymmärrä. Aiotteko te jatkaa tauon jälkeen? No totta kai. Alkaa jo olla pimeä eikä pimeässä näe taistella. Meidän on aloitettava uudestaan aamulla. Ihan hulluja kaikki.
katso! Kirvoille on kasvanut siivet. Ota ja pala. Hei, jop! Mitä minä kuulikaan, Maija? Etkö sinä muka tiennyt, että kirvoille kasvaa siivet? Hiop! Mistä minä sen olisin tiennyt? Ei niillä eilen ollut siipiä. Ja ne lisääntyivätkin niin nopeasti. Kyllä, sinun hämmästyksesi on oikeutettua, Maija, sillä yleensä kirvoilla ei ole siipiä. Mutta jos ne yhtäkkiä lisääntyvät ja perheestä tulee niin isoja, ettei niille enää riitä ravintoa lähistöltä, niin silloin ne kasvattavat itselleen siivet ja lentävät muualle etsimään ruokaa, ymmärrätkö? Luontoäiti on viisaudessa antanut niille mahdollisuuden pelastautua paastakipulasta. Totta puhuakseni ensimmäistä kertaa minäkin olen tällaista todistamassa. Jep! Ne aloittavat taas, hienoa! Tee jotain, Flip. Ei tämä voi jatkua näin. Miksei? Kerätkö vain sulkia kypärissä? Tällaista murhaistaistua en ole ennen nähnytkään. Mutta Flip... Minä olen ulkopuolinen. Mieleeni ei tule yhtään sanaparta, jossa puhuttaisiin kyynisistä heinäsirkoista. Voi ei. Taistelu alkaa taas. Maija, katso. Miehet, tuomio! Kirvat lentävät tiehensä! Mikä liuta niitä on? Älkää päästäkö niitä pakoon! Kaikki perään! Kyllä, herra, seurataan niitä! Joutui, miehet! Joutui! Perään! Seurataan niitä! Seurataan! Aivan turhasta taistelivat. Kirvoja riittää kaikille. Hei! Jop. Kaikki on taas hyvin. Niin on. Ha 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 ha